Voittajien kirja. Hiki pinnassa, ilo rinnassa. Ei elämää voi pidentää, mutta sitä voi leventää. Nyt taitaa saldo riittää ja tämä sakki kiittää. Vaikka nyt ei ole lunta, on tämä elämän parasta unta. Helt otroligt att det blev vinst. Tack. Once in the lifetime kahvit. Vai oliko? Kiitos, buuja. Kiitos. Mahtava reissu, jee.